alkukaudesta vielä virallisesti pelillisen prosessijohtajana ennen kuin Pro-kurssille pääsi Darren Smith. Andy Ajella pitää kiirettä, kun Smith rynnii boksiin. Hyvin kuitenkin fallo Andy Aje, joka on pitkä, mutta varsin nopea toppari. Hän pysyy hyvin tässä kyydissä. Krebs pallon takana. Florian Krebsin keskitys löytää Luka Kuittisen pään. Kuittinenhan on ollut varsinkin viimeisten viikkojen, kuukausien aikana todella vaarallinen näissä hyökkäyspään erikoistilanteissa. On myöskin muutaman maalin onnistunut tekemään. SJK on ensimmäinen kulmapotku. Arsalon pallo etualueelle kohti tikkasta. Ei kuitenkaan tuota tulosta. Ja sitten Fati vaikeuksissa. Darren Smith ei pääse siitä läpi, vaan Dario Naamo pelastaa. Todella lähellä on melkoinen kardinaali Moka Babacar Fatille, joka hetki sitten otti juuri sitä osumaa. Annolalta nähty yllättäviä yrityksiä suorista vapapotkuista. Yksi maalikin alkukaudesta. Nyt ollaan toki tosi kaukana. Andy Ajelle hyvin ajoitettu liikefallo Andy Ajalta. Hän lähti vähän kauempaa kelaamaan vauhtia. Smith, Joko. Sitten Smithia kohti, mutta Tikkanen pääsee väliin. Vaarallinen paikka, se kimmoke on mennä maaliin, mutta ei nyt sentään. Hieno reaktio myöskin Paudiolta, mutta olipahan Darren Smithille jälleen hänen kimaraansa taas sellainen osastava erikoismaalien erikoismiehen erikoinen maali tulossa, mutta ei sitten kuitenkaan. Siirtää Stavitskille. Stavitskia jälleen puolustamassa Babacar Fati. Stavitski matala syöttö. Krebsin paikka. Laukaus niukasti yli. Hyvin rakentaa Inter. Ja Florian Krebs tällä kertaa laukoo vasemmalla jalallaan. Ei mitään ohjausta sisään, vaan ihan kunnon laukauksen kummallakin jalalla. Suoraan ilmasta. Hänellä on erinomainen potkutekniikka molemmilla jaloilla, niin kuin Pyry Hannolallakin vasemmalla jalalla. Tski viereen Iiro Järvinen. Pääseekö Tikkasen ohi? Ei pääse, vaan Tikkanen puolustaa loistavasti sitten Stavitski, mutta ei saa palloa Tikkasen ohi. Fati. Ja nyt mennään päästä päähän kovalla kyydillä. Babacar Fati. Saako jalan auki? No puolittain saa, pallo pomppii Morenolle. Sitten Fatin uusi paikka ja kulmalipulle mennään. Fati laukoi ja sen jälkeen se pallo pomppi kuin varkaa ja hänelle takaisin. Vesa Vasara, Riku Paularin vahvalla tunteella elävät myöskin mukana kaikessa mitä kentällä tapahtuu. Nyt pääsee Inter yläalueella riistoon. Enzoko pieni nosto boksiin. Järvinen nostaa maalin eteen. Siellä on Smith. Stavitskin paikka, laukaus ja loistava blokki Dario Naamolta. Se on maalin arvoinen blokki melkeinpä. Hurja tilanne Interillä. Järvisen erinomainen nosto tuon Enzokon pikkuchipin jälkeen, mutta Ville Tikkanen pääsee purkamaan ja sitten tulee kyllä Dario Naamo. Pitää ne kädet myöskin kurissa. Krebse ampuu etukulmaa kohti Pauniolta, loistotorjunta. Ja jatkotilanteesta Darren Smith sohlaa pallon yli. Nyt satuttaa sitten Paunio itseään. Raju torjunta Pauniolta ja törmää tolppaan. Torjunta hetkensä jälkeen alas tullessaan kylki suoraan päin pysty puuta. Kyllä sieltä vaihtomerkkiä näytetään, joten Hemmo Riihimäki saa nyt sitten Veikkausliigan debyyttiinsä kovassa paikassa, tärkeässä pelissä. Roope Paunio on ollut niin tärkeä pelaaja SJK:lle tällä kaudella, että tämä ehdottomasti on iso isku Seinäjokisille, etenkin jos tässä Pauniolle nyt pahemmin. Ei toistaiseksi näistä Interineen rynnimisestä boksin ulkopuolelta erikoistilanteessa kulmapotkuissa ei ole mitään oikeastaan päässyt syntymään. Nyt Granlundilta hyvä katko. Enzoko välistä erinomainen syöttö. Kuomeen paikka, mutta Tikkanen blokkaa ja ottaa muuten ison blokin tähän paikkaan. Aksel Kuomeen, joka on paikkoihin kyllä päässyt tällä kaudella. Hän ei vieläkään yhtään maalia ole tehnyt. Siinä on seuraava sauma kyllä hänellä. Paananen. Tähän kuitenkin pääsee Stavitski väliin.
Ja sitten mennään jälleen Axel Kuame. Kuame on boksissa. Kuame edelleen ja siirto maalin eteen Smithille. Olipas hyvä! Hyvä ja oivaltava yritys Axel Kuameelta. Ja pienestä on kiinni. Kaske. Hyvin katkoo Hämäläinen ennen kuin siihen Strengen palloon pääsee sitten Dario Naamolta Riisto. Hannola, erinomainen pallo Kaukualle. Kaukua vastaan Niska, 1-1. Kaukua, keskitys on lipsahtaa jopa sisään suoraan. Kaukua sädättelee tuo. Huhtanen avaa laidalle. Sieltä Stavitski puskee pallon kohti Kuomeita, mutta Arsalo katkoo. Näin pallo pomppii Julian Sokolle. Erinomainen Sokon alustus ja sitten mennään täplälle. Axel Kuame hankkii rankkarin ja Inter saa sen oman saumansa. Louis Trapp jää selkäpuolelle ja tarjoilee sieltä kyllä jonkin verran ainakin sitä vauhtia. Oliver Reitala oli tilanteessa varsin kaukana. Axel Kuame, tekeekö ensimmäisen liigamaalinsa tästä vai venyykö liigadebytantti Hemmo Riihimäki torjuntaan? Rangaistuspotkusta. Viimeinen vartti käyntiin. Kuame vastaan Riihimäki. Kuame vauhtiin ja ampuu pallon alanurkkaan. Inter johtaa tätä ottelua 1-0. Axel Kuameen kauan kaivattu ensimmäinen liigamaali on syntynyt rangaistuspisteeltä. Ja Inter ottaa valtavan johtoaseman tässä kamppailussa. Se on tänään ollut aavistuksen niskan päällä tässä ottelussa, jos kokonaisuutta mietitään. Rankkarin tilanne varmasti tulee taas keskustelua herättämään. Lupa tulee Kretsin laukaus muuriin. Ja siitä seuraava vapari, koska se pallo osuu käteen. Joten nyt tullaan monta metriä lähemmäs, tullaan 9 metriä lähemmäksi. Ja aivan siitä rangaistusalueen rajan ulkopuolelta. Florian Krebs, Julian Zoko pallon takana. Siinä on miehiä vaikka millä mitalla edellä. Krebs täräyttää ylärimaan, Stavitski laukoo yli. Siinä on Florian Krebs lähellä, on niin lähellä, mutta silti niin kaukana. Olipa kaunis laukaus kyllä Krebsiltä. Poikki puuhun. Ja taas tärkeää saada se pallo maalia kohti. Krepsinen laukaus, painava laukaus tolppaan! Ei voi olla totta! Ei voi olla totta, Florian Krebs! Peräkkäiset vapaapotkut ylärimaan ja tolppaan! Sitten mennään kolman lipulle, mutta kyllä nyt on kovan onnen päivä Florian Krebsillä. AC Ouluakin vastaan, Inter osui tolppaan, osui ylärimaan, hävisi pelin. Naamo heittää nopeasti pallon peliin. Arsalo. Arsalo menettää lopulta. Enzoko riistää. Julian Zoko. Siirto Johannes Ylikokolle. Ylikokko vielä viereen. Matias Tamminen keskustaan. Järvinen 2-0. Inter tarraa nyt rautaisella otteella kiinni 3 pisteeseen. Ja Iiro Järvinen huudattaa kotiyleisöä. Kolmas maali Järviselle tälle kaudelle. Välillä on ollut 4 vuoden maalitontakin putkea käynnissä. Viime kaudella 1 maali, nyt jo 3. tälle kaudelle. Uran 10. liigamaali. Ja pääsee siitä maalin edestä. Naamo puskee palloneen Memmelle. Memme takaisin Dario Naamolle. Järvinen katkoo. Krebs. Siirto viereen Ylikokko. Tamminen, Krebs. Krebsille soisi maalin ja sieltähän se tulee! Hän on tänään laukonut ylärimaan, laukonut tolppaan ja nyt laukonut pallon myös maaliin. Onpa kaunis laukaus. Florian Krebsillä tänään on vetotossu kiristetty niin kireälle, että jokaisella laukauksella tulee vaarallinen pyssy. Ja nyt se laukaus myöskin vihdoin ja viimein löytää tiensä verkkoon. Inter jo 3-0 johtoon. Se lopulta kruisailee tästä voittoon ja nousee myöskin 6. live-taulukossa. Nousee maaliiron turvin Vaasan palloseuran edelle. Vieläkö tästä SJK pääsee maalipaikkaan? Ei pääse. Tämä ottelu on paketissa. Interin pelaajat juhlivat voittoa.
Inter ottaa 3-0 kotivoiton SJK:sta. Ja nousee Vepsun ohi kuudenneksi. Maalieron Torvinen, mutta kuitenkin komea voitto. Todella komea voitto Interiltä. Kovan paineen alla joukkue pystyy suorittamaan ja ottamaan kotikentällä jälleen hyvän tuloksen. Tästä jatkossa on vielä...